Mikä on molekyyli? Molekyyli on kahden tai useamman atomin muodostama ryhmä, jossa atomien välillä on kovalentti sidos. Molekyyli voi muodostua identtisistä atomeista, jolloin kyseessä on alkuaine. Esimerkiksi happimolekyyli koostuu kahdesta happiatomista. Kovalentit yhdisteet puolestaan koostuvat molekyyleistä, joissa on erilaisia atomeja. Esimerkiksi vesimolekyylissä on yksi happiatomi ja kaksi vetyatomia. Useimmat kaasumaiset ja nestemäiset aineet sekä monet epämetalliset kiinteät aineet koostuvat molekyyleistä. Huoneen lämpötilassa rikki koostuu 8 atomin molekyyleistä. Päältä katsottuna molekyyli osoittautuu rengasmaiseksi. Kun molekyyliä hitaasti käännetään, havaitaan, että rengas ei ole tasomainen. Sivulta katsottuna rikkiatomit sijaitsevat eri tasossa, eli rengasmolekyyli on poimuttunut. Kemialliset kaavat. Molekyylin koko. Mikä on yhdiste? Yhdiste on aine, jossa eri alkuaineiden atomit ovat liittyneet toisiinsa kemiallisilla sidoksilla. Näiden sidosten takia yhdistettä on hyvin vaikea hajottaa alkuaineiksi, joista se on muodostunut. Sidosten laatu ja määrä riippuu kunkin atomin elektronien lukumäärästä. Yhdisteet ovat yleensä aivan erilaisia kuin niiden sisältämät alkuaineet. Esimerkiksi ruokasuola on täysin vaaraton yhdiste, vaikka se koostuu kahdesta vaarallisesta alkuaineesta, natriumista ja kloorista. Natrium on alkalimetalli, joka reagoi kiivaasti ilman ja veden kanssa, ja kloori on myrkyllinen kaasu. Kloori on hyvin reaktiivinen, kellanvihreä kaasu. Kun kuumaa teräsvillaa laitetaan klooria sisältävään astiaan, punaruskea savu osoittaa reaktion käynnistyneen välittömästi. Teräsvillan ja kloorin välinen reaktio jatkuu kiivaana, kun astian kansi suljetaan. Reaktion päättyessä muutaman minuutin kuluttua astian pohjalle on kerääntynyt punaruskeaa ainetta. Tämä uusi aine on raudan ja kloorin muodostama yhdiste, rautakloridi. Elektronikuoret. Elektronirakenteet. Ionisidokset. Kovalentit sidokset. Valenssi. Kiteet. Monet aineet muodostavat kiteitä. Kiteeksi sanotaan kiinteän aineen rakennetta, jossa aineen osaset ovat ryhmittyneet tietyn säännön mukaan. Esimerkiksi ruokasuola muodostaa aina kuutiollisia kiteitä ja smaragdi heksagonisia eli kuusikulmaisia kiteitä. Kiteitä muodostuu muun muassa sulan kiviaineksen jähmettyessä tai veden haihtuessa suolaliuoksesta. Kiteitä voidaan valmistaa myös laboratoriossa. Joitakin kiteisiä aineita, kuten rubiineja ja timantteja,
käytetään jalokivinä. Jotkut kiteet ovat puolestaan tarpeellisia muulle teollisuudelle. Esimerkiksi kvartsikiteitä käytetään kelloissa. Kiderakenteet. Mikä on? Hiiliketjut ja hiili. Mitä on orgaaninen kemia? Orgaaninen kemia tutkii hiilen yhdisteitä. Nimitys on peräisin ajalta, jolloin näitä yhdisteitä uskottiin olevan vain elävissä organismeissa ja niistä muodostuneissa fossiileissa. Myöhemmin saman nimikkeen alle otettiin myös keinotekoiset hiiliyhdisteet. Nykyisin hiiliyhdisteitä valmistetaan suuria määriä teollisuudessa. Esimerkiksi useimmat lääkkeet, muovit ja torjunta-aineet ovat keinotekoisia orgaanisia yhdisteitä. Noin 5 miljoonasta tunnetusta yhdisteestä 90% kuuluu orgaanisen kemian piiriin. Hiiliyhdisteet muodostavat elämän selkärangan maapallolla. Tässä nopeutetussa filmissä nähdään kasvien kasvavan metsässä. Kasvu on seurausta monimutkaisista kemiallisista reaktioista, joita hiiliyhdisteiden välillä tapahtuu kasvien soluissa. Täysikasvuisinakin kasvit tarvitsevat hiiliyhdisteitä eläkseen. Orgaanisten yhdisteiden nimet. Polymeerit. Hiiliketjut ja renkaat. Orgaaniset eli hiiltä sisältävät yhdisteet voidaan jakaa hiiliketjun rakenteen mukaan alifaattisiin ja syklisiin yhdisteisiin. Alifaattisissa yhdisteissä voi olla jopa tuhansia hiiliatomeja avonaisiksi ketjuiksi ryhmittyneinä. Syklisissä yhdisteissä hiiliatomit muodostavat renkaita. Jälkimmäiseen ryhmään kuuluvat aromaattiset yhdisteet sisältävät 6-hiilisen bentseenirenkaan. Hiilivedyt. Hiilihydraatit. Alkoholit. Hiili. Hiili on tärkeä epämetallinen alkuaine, jolla on 3 allotrooppista muotoa. Grafiitti, timantti ja erilaiset pallohiilet eli fullereenit. Erilaisia hiiliyhdisteitä on miljoonia. Hiiliatomi voi muodostaa kemiallisen sidoksen 4 muun atomin kanssa ja erittäin kestäviä sidoksia myös muiden hiiliatomien kanssa. Tämän johdosta hiiliatomeista voi syntyä hyvinkin monimutkaisia ketjuja ja renkaita. Grafiitti. Teollisuustimantit. Fullereenit. Mikä on alkuaine? Alkuaine koostuu vain yhdenlaisista atomeista. Koska atomeja ei voi kemiallisin keinoin hajottaa pienemmiksi osasiksi, myöskään alkuainetta ei voi hajottaa muiksi aineiksi.
Tunnettuja alkuaineita on toistaiseksi 111. Niistä 92 on luonnossa esiintyviä, loput 19 on saatu aikaan vain laboratoriossa. Valtaosa alkuaineista on metalleja, ainoastaan viidesosa on epämetalleja. Lähes kaikki alkuaineet muodostavat toisten alkuaineiden kanssa yhdisteitä. Metallit. Metallit ovat joukko alkuaineita, joilla on tiettyjä yhteisiä ominaisuuksia. Ne ovat lujia ja sitkeitä ja johtavat hyvin sekä lämpöä että sähköä, minkä vuoksi niistä valmistetaan sähköjohtoja ja keittoastioita. Eri metallien välillä on myös paljon eroavaisuuksia. Tästä syystä eri tarkoituksiin soveltuu yleensä eri metalli. Tällä hetkellä tunnetuista 111 alkuaineesta noin 80% on metalleja. Täysin puhtaita metalleja käytetään melko harvoin. Niiden ominaisuuksia voidaan parantaa lisäämällä joukkoon pieni määrä toista metallia tai epämetallia. Tällaisia metalliseoksia kutsutaan layeringeiksi. Metallit ja niiden ominaisuudet. Alumiini. Rauta. Teräs. Jännitesarja. Sähkökemiallinen jännitesarja asettaa eri metallit tiettyyn järjestykseen sen mukaan, kuinka herkästi ne reagoivat eri olosuhteissa. Kaikkein reaktiivisimmat metallit, esimerkiksi kalium ja natrium, on sijoitettu sarjan alkupäähän. Sarjan loppupään metallit, esimerkiksi hopea ja kulta, ovat hyvin passiivisia. Jännitesarjan avulla voi ennustaa, mitä metallien välisissä reaktioissa tapahtuu. Ylempänä sarjassa oleva metalli voittaa aina kilpailun alempana olevan metallin kanssa. Esimerkiksi metallinen kupari ja hopeanitraatti reagoivat siten, että kupari syrjäyttää hopean, jolloin muodostuu kuparinitraattia ja metallista hopeaa. Epämetallit. Vain viidesosa alkuaineista luokitellaan epämetalleiksi. Niiden ominaisuudet ovat yleensä päinvastaisia kuin metallien, alkuaineiden toisen pääryhmän. Ne johtavat huonosti lämpöä ja sähköä, ja niitä ei voi helposti muovata. Hyödyllisiä epämetalleja ovat esimerkiksi kloori ja vety. Klooria käytetään uimahalleissa veden puhdistamiseen ja vety on erinomainen polttoaine. Metallien ja epämetallien välinen raja ei ole aina kovin selvä. Joillakin alkuaineilla on sekä metallien että epämetallien ominaisuuksia. Tällaisia alkuaineita kutsutaan puolimetalleiksi. Epämetallit ja niiden ominaisuudet. Vety. Happi. Otsoni. Pii. Piistä valmistettu mikrosiru voi olla sormenpäätä pienempi. Vahva suurennus paljastaa sen pinnalta tuhansia toisiinsa kytkettyjä mikropiirejä.
Tällainen pienellä piisirulla oleva integroitu piiri voi suorittaa hyvin monipuolisia toimintoja. Tästä syystä nykyisin käytettävät elektroniset laitteet voidaan valmistaa kooltaan paljon pienemmiksi kuin ennen. Kemialliset reaktiot. Kemiallisessa reaktiossa aine muuttuu toiseksi aineeksi. Tämä edellyttää sitä, että atomien tai molekyylien välisiä sidoksia katkeaa ja muodostuu uusia sidoksia. Koska kemialliset sidokset ovat lujia, reaktion käynnistyminen vaatii energiaa, esimerkiksi lämmön muodossa. Reaktiotuotteet eroavat ominaisuuksiltaan lähtöaineista. Kemiallisia reaktioita ei tapahdu pelkästään laboratorioissa, vaan kaikkialla ympärillämme, vaikkapa auton ruostuessa tai ruuan paistuessa. Ilotulituksia on nykyään hyvin monenlaisia, mutta ne perustuvat aina kemiallisiin reaktioihin. Useimmat ilotulitteet valmistetaan sekoittamalla räjähdysmäisesti palavaan ruutiin muita yhdisteitä, joilla saadaan aikaan erilaisia värejä ja ääniä. Esimerkiksi strontium-yhdisteet palavat punaisella ja magnesium-yhdisteet kirkkaan valkoisella liekillä. Hapettuminen ja pelkistyminen. Tässä kokeessa johdetaan vetykaasua erityisen kammion läpi. Kammion sisällä vetykaasu joutuu kosketukseen kuumennetun mustan kuparioksidin kanssa. Tällöin vety irrottaa happea kuparioksidista, joka vähitellen pelkistyy punertavaksi kupariksi. Hapettumisreaktiot. Reaktioyhtälöt. Tämän reaktioyhtälön mukaan kuparioksidi ja rikkihappo reagoivat muodostaen kuparisulfaattia ja vettä. Yhtälö on voimassa vain, jos sen kummallakin puolella on yhtä suuret määrät kunkin alkuaineen atomeja. Tarkastellaan ensin yhtälön vasenta puolta. Kuparioksidi koostuu yhdestä kupariatomista ja yhdestä happiatomista. Rikkihappo koostuu kahdesta vetyatomista, yhdestä rikkiatomista ja neljästä happiatomista. Tarkastellaan seuraavaksi yhtälön oikeaa puolta. Kuparisulfaatti koostuu yhdestä kupariatomista, yhdestä rikkiatomista ja neljästä happiatomista. Vesi koostuu kahdesta vetyatomista ja yhdestä happiatomista. Näin ollen yhtälön kummallakin puolella on yksi kupariatomi, viisi happiatomia, kaksi vetyatomia ja yksi rikkiatomi. Yhtälö on siis tasapainossa. Reaktionopeudet. Liuokset. Kun aine liukenee toiseen aineeseen, muodostuu liuos. Liukeneva aine, joka on yleensä kiinteä aine, hajoaa perusosasikseen. Ne jakaantuvat tasaisesti liuottimeen, joka on yleensä neste. Liuennutta ainetta ei voi enää nähdä, sillä liuokset ovat aina kirkkaita. Mikäli kiinteä aine ei sekoitettaessa liukene nesteeseen, muodostuu samea suspensio. Suspensiossa kiinteä aine laskeutuu ajan mittaan astian pohjalle. Liuoksissa tällaista erottumista ei tapahdu. Suolaliuoksen voi ajatella muodostuvan siten, että vesimolekyylit asettuvat ensin suolakiteen pinnalle. Vähitellen vesimolekyylit alkavat tunkeutua suolakiteen sisään ionien väleihin ja työntävät ionit irti toisistaan. Sitä mukaan, kun suolan ionit joutuvat vesimolekyylien ympäröimiksi, ne pystyvät liikkumaan vapaasti veden seassa. Kun kaikki ionit on erotettu toisistaan, suolan sanotaan liuenneen veteen.
Tällaista seosta kutsutaan liuokseksi. Kolloidit ja emulsiot. Seosten erottaminen. Maapallolta löytyvät kaikki tarvitsemamme raaka-aineet. Ongelmana on halutun aineen erottaminen luonnossa esiintyvistä seoksista. Erottamiseen käytetään monia eri menetelmiä riippuen seoksen laadusta ja sen sisältämien aineiden ominaisuuksista. Joitakin erotusmenetelmiä käytetään myös kotioloissa. Esimerkiksi kahvinkeittimessä suodatin erottaa kahvinporot kahvista. Menetelmää kutsutaan suodatukseksi. Toisiinsa sekoittumattomat nesteet voidaan erottaa toisistaan erotussuppilolla. Kun seos saa seistä rauhassa, nesteet muodostavat erillisiä kerroksia. Tiheimmän nesteen muodostama alinkerros voidaan valuttaa eri astiaan, kun erotussuppilon hana avataan varovasti. Kun ensimmäinen nestekerros on kerätty talteen, suppilon hana suljetaan ja alle vaihdetaan uusi keräysastia. Toistamalla nämä toimenpiteet kullekin kerrokselle erikseen, eri nesteet ovat lopulta eri astioissa. Tislaus. Viskiä tislataan viljan ja veden muodostamasta mäskistä, jossa on tapahtunut alkoholikäyminen. Mäskiä kuumennetaan suuressa kupariastiassa, jota kutsutaan tislauskattilaksi. Seoksen sisältämä alkoholi alkaa kiehua ja haihtua ennen vettä. Alkoholihöyry pyrkii ulos tislauskattilasta, ulostuloputken ja jäähdytysaltaassa olevan kuparikierukan kautta. Jäähdytysaltaan kuparikierukassa höyry jäähtyy ja tiivistyy nesteeksi, jota kutsutaan tisleeksi. Tässä tapauksessa tisle on viskiä. Se valuu ulos ohuen kupariputken kautta. Suodatus. Sentrifugointi. Haihdutus ja kiteytys. Kromatografia. Happamuus ja emäksisyys. Hapot ovat aineita, joista vapautuu vesiliuoksessa vetyioneja. Emäkset, alkalit, ovat aineita, joista vapautuu vesiliuoksessa vedystä ja hapesta koostuvia hydroksidiioneja. Jos happoa ja emästä sekoitetaan keskenään, vety- ja hydroksidiionit kumoavat toisensa ja muodostuu uutta ainetta, jota kutsutaan suolaksi. Liuoksen happamuutta tai emäksisyyttä mitataan pH-asteikolla, jonka korkein arvo on 14. Kaikkien happoliuosten pH on alle 7. Mitä vahvempi happo, sitä alhaisempi pH. Kaikkien emäsliuosten pH on yli 7. Mitä vahvempi emäs, sitä korkeampi pH. Neutraalit aineet, kuten puhdas vesi, eivät ole happamia eivätkä emäksisiä. Niiden pH on noin 7. Hapot. Emäkset. Suolat.
Elektrolyysi. Elektrolyysiksi kutsutaan yhdisteen eri osasten erottamista sähkövirran avulla. Jotta tämä onnistuisi, yhdisteen pitää olla joko sulatteena tai liuoksena, ja sen pitää koostua ioneista. Kaksi sähköä johtavaa levyä, eli elektrodia, upotetaan hajotettavaan yhdisteeseen, jota sanotaan elektrolyytiksi. Kun elektrodien välille kytketään tasajännite, sähkövirta kulkee elektrolyytin läpi ja hajottaa sen vähitellen kahteen osaan. Tämä johtuu siitä, että negatiivinen elektrodi, eli katodi, vetää puoleensa yhdisteen positiivisia ioneja, ja positiivinen elektrodi, eli anodi, vetää puoleensa negatiivisia ioneja. Sähköpinnoitus. Kemialliset reaktiot.